Tämän takia vähän pelkkäsin näitä aitoja just, että se on niinku pikkusen ikääntää sillä, kun menee tommosta läpi, niin saattaa pyörätä helposti ympäri. Mä muuten jostain sitten kuulu yhtään tätä niinku normaalia puhetta, radiolta puhetta. Mennään me auttaa vuodosta. Tuo nimittäin sattui jonkun verran. Paikka vittu. Tehtiin niinku vaihtokauppa tässä. Se nyt ei onnistu. Oh. Joo, tuu ulos vaunusta. Mä saan meidän vaunuun ja koitetaan saada tää johtovarmuus. Heitä molemmat. Älkää te tulko tänne. Pietä vaunu paikalla vielä hetki. Vaunu seis, vaunu seis, vaunu seis. Okei, mä saan jatka. Työnnä vaan siltä puolella. Nyt on telat punaisilla jo. Huit. Kokeile lähestyä vaunu etuilta takapuolelta. Tuntuu, että se ei sivulta mene. Okei, vaunu seis. Noni, sen saa varmaan liikkeelle siitä ainakin. Meiltä taas hajota telat